No niin, täällä taas pelaillaan, arvokkaas mitä? Formula 2013. Joten ihan pieni jatkellaan. No niin, nyt jatkellaan. Nyt pelataan jälleen. Nyt otetaan talliksi Ferrari ja Fernando Alonso. 5 kierrosta. Ja continue. Ratan tänään on Malaysia ja Kuala Lumpur. Nyt taas pian jatketaan, kun ollaan kisassa. No niin, nyt aloitellaan. Eli me ollaan Fernando Alonso, lähdetään 4. ja oma tallikaveri Felipe Massa lähtee 7. Joten Malaysia ja Kuala Lumpur. Mä en yhtään nyt osaa tätä rataa. Olen ajanut jonkin verran tätä, mutta en osaa. Ja odottakaas hetki. Laitan vähän ääniä hiljaisemmalle. Pistetään 3. Okei, nyt mä vähän tösäytän kovaa. Toivottavasti ei mitään tärkeää lähtenyt. Ai. Jostakin lähti pari naulaa, mutta no niin. Oho, se alkoikin heti. No, ainakin saatiin ihan hyvä lähtö, vaikka se alkoikin yllätyksellä heti. Ei ihan. Me ollaan melkein 3. Hyvä. Aika hyvä lähtö. Saadaan täältä ulkolinja ja lähti vähän lapasesta. 2. Lähdettiin 4. siis ja ollaan 2. nyt. Ihan hyvä lähtö, vaikka vähän lipsukin. Me oltais oltu 1, mutta noustiin 1, vaikka mentiinkin leveäksi. Jei, nyt. Kato sieltä. Toinen Mersu tulee. Ei pitkäksi. Hyvä. Kato, mä pääsin ton niin, etten mennyt pitkäksi. Tosiaan 5 kierrosta ajetaan ja odottakaapas nyt pieni hetki. Sä voit hiljaa. Oi heti 2,2 sekunnin ero on 2. Kyllä tää on mun dominointia. Mä nyt kun mun YouTube senkin, niin mä tein tänä päivänä 15 videoa oon tehnyt. Ajatelkaa kuinka huikea määrä se on. Tai ei nyt huikea, mutta hurja määrä. Mulla oli meinaa vähän kasautunut, niin sain vaan laittaa ne YouTubeen. Niin tosiaan mullahan ei oo mikään paras toi laatu, kun mä kuvaan kännykkällä. Eka kierros ajettiin. Hui Roosberg 3,1 sekkaa meni perässä. Nyt mentiin hiekoille. Nyt luisuu. Lähtikö pito? Lähti ihan koko pinta. Ei. Joo, ei pysy haudas yhtään. Nyt se on enää 70. Ihan täällä kantaa. Ei menty pitkäksi taaskaan, mutta vähän feilattiin, että lähti vauhti pois. Ajettiin sellaisella linjalla. Ja nyt on akkuvaraus matala, joten odottakaa hetki pitkän latauksen.
kierroksessa. Ja nyt sieltä on jo tulossa ohi, kun mentiin. Okei, me menetettiin ainakin yksi. Ei menetetty toista kertaa harmillista. Miksi mä faivaan? Tästä lähti pito ihan kokonaan sen takia. Nyt kerrankin multa on lähtenyt vauhti. Mä oon kerrankin oikealla linjalla. Nyt oho, mä lähdin nyt vasta niinku kolmannelle kierrokselle ja 5 minuuttia ei mennyt. Teinkö fastest läpi? Noin ihan. Joo. Ainakin parani 70. DR:ssä käytettiin. Nyt Vettelistä ohi ihan easy. 1,1 sekkaa. En saanut käyttää olisi saanut edes DR:ssä. Nyt se ei tarvita edes tehdä. Kauniisti ohi ulkokautta. Kiimaa vähän. Sinne meni pitkäksi. Mutta faili. Oi, mä oon tekemässä läppiä, mutta huomasin sen justiinsa äsken. Vähän ennen kuin lähti ajat. Nyt niin, ettei tarvitse ottaa. Joo, ei tarvinnut ottaa kaasua pois yhtään tossa. Aha, jokin tässä roosteri päästä. 3,7 sekunnilla läpi. Mä en ole muuten ajanut koskaan intermediata aikaa. Mähän ajan yleensä kautta, niin kuin, että mä aina otan kisat valitten ja sitten mä ajan niitä ja otan niihin ihan aikaa, jos nyt en vapaita harjoituksia. Oho, mitäs tossa on? Nyt sieltä sitten tullaan jo helposti ohi. Mä kiilaan tätä aika pitkälle, jos se siitä on kiinni. Vähän kiilasi, joo. Joo, mä huomasin just, että vähän kiilasi. Räikkönen nousi ohi ja on kakkosta. Nyt lähdetään 4. kierrokselle. 7,5 niin saa vähän yli kuvattu. Joo, kyllä me ei ihan varmasti. Ei taas tänne. Loppansa. Ei, Räikkönen kärkeen. Se painoi musta ohi, kun lähti pikkusen lipsumaan. Mähän en oo mikään paras tässä pelissä. Vaikka näyttää siltä. Tää on tosi vaikea. Tää heittelehtii paljon enemmän kuin muut F1-pelit. Ja tämähän on tosi, että tässä on Valtteri Bottaskin. Jos joku tietää, kuka se on, jos seuraa vaan. Nyt osu pahemman kerran. Kävikö mun etusi? No, ei ainakaan toivottavastikaan. Kui tämähän vaan parani. Okei, se oli ehkä vähän kova töys. Mulla on kyllä fullilla, että pitäis tosta ajota. Tai niinku tulla. Nyt se Räikkönen tulppaa sieltä uudestaan. Ei mene ohi. Ei mene. Kyllä mun vauhti riittää. Suora vauhti riittää, että se ei ohi mene. Mä ajattelin, että suljen sisään. Joo, ja SPV voitti tänään Jospan 11-4. Ai. Aina tässä. Nyt luista. Ja nyt ollaan oikeastaan, me ollaan viimeisellä kierroksella. Ja Pennesa on loppumassa, jos tuo mittari oikein näyttää. Toivottavasti se nyt riittää loppuun asti. Niin, tuossa ekassa kisassahan me törmättiin ihan lopussa ja keskeytettiin kärjestä. Nyt ei käy samalla lailla. Viimeisellä kierroksella ohitettiin.
Sitten kulmeen kuitenkin siinä ihan vipalla sektorilla. Ja Patton vastustaa. Racing Deck. Patton on. Missä Patton? What? Futton aha, yhden pysähdyksen tehty putteri. Hulkenberg. Joo. Mutta miten se tuolla voi vetää fartetta? Niin, tai no joo, siellä on kyllä aika iso rauha. Tai niinku ei ristoräppäjän täti vaan niinku rauha niinku silleen, että ei oo edessä ketään eikä takana ketään hänkäämättä auki tai niin, että ei tarvitse, että ei oo ketään nuhapumppua, jos joku tietää mitä tarkoittaa nuhapumppu. Niin siinä edessä hidastamassa. Mullakin on samanlainen, paitsi että siellä kyllä tässä vipallakin kyllä ei kukaan edes yrittänyt. Ja nyt ollaan vipassa mutkassa. Mikä voitto vielä on. No niin. Ja tässä tällainen, nyt saatiin se voitto, ettei törmätty vipalle kierroksella. Tosiaan 15 likeä voitolle.